merkinnät kuntoon kongruensmista. Merkitään näin. Ja jos luvut A ja B ovat kongruentteja, modulo, niin on A, B, C. Otetaan vaikka tämmöinen tosi lennokas ajatus tähän, niin se merkitään A on, tarvii varmaan tuon kaavapuolen ennen kuin se antaa ne kaikki. Joo, eipä se kyllä se olisi varmaan täällä ollut. Eli tuo nuoli alas ja tuolta kolmosviiva, vähän niin kuin yhtä suuruus, mutta kolmosviiva siihen mukaan kuvaamassa kongruensmiin. Periaatteessa tässä just niin kuin tuo kellotaulu esimerkki osoitti, niin tätä käytetään just tämmöisiin, monesti käytetään just tämmöisiä, mitkä merkkaa sitten samaa asiaa. Se kello 8, 368 tunnin päästä. Tarkoittaa samaa asiaa. Eli tuo kaavaeditorissa tuo nuoli alas, kirjassa toimii ihan samalla tavalla ja sieltä löytyy kolme viivaa. Ja sitten se modulo ilmoitetaan vaan perässä aina suluissa mod ja sitten se luku, minkä suhteen te olette tutkinut sitä kongruensmia. Sitten ne tavallaan ne tavat määrittää se kongruensmi. Jos nämä edelleen jatketaan tästä, että jos A ja B ovat kongruentteja, niin mikä sen sitten niin kuin todistaa? Niin, tullaan pois täältä, mutta sori itse asiassa. Kaksi tapaa. Ykkönen. Just se jakoyhtälö. Tuo voidaan esittää tuon toisen avulla, P:n avulla. P jää jakojäännökseksi, kun on yritetty tämän monin kerralla jakaa A:ta. Tai tällä yritetty jakaa A:ta. Eli mähän aloitin tällä oikeastaan sen jutun. Tuota C:tä tuli joku tunnistamaton määrä, vaikkapa ennen kertaa C. Ja sitten toi B jää jakojäännökseksi. Oho. Noin. 24 loikan, siinä meidän kelloesimerkissä, niin 368 oli 24 loikkia. Tämä määrä ei kiinnosta, montako niitä loikkaa on. Sitten se 8 tuntia eteenpäin jäi aina jakojäännökseksi. Näin se meni. Tämä on mulle itselle jotenkin, mä en tästä niin tykkää, että tämä on mulla hankalampi hahmottaa, mutta jollekin voi loksahtaa tämä paremmin. Ja ollaan me sitä jakoyhtälöä tosi paljon väännetty tässä. Toinen tapa on sitten just tuo näiden kahden luvun välin tutkiminen sillä modulolla. Mikä se palikka on, millä pitäisi hyppiä toisesta luvusta toiseen. Eli lasketaan vaan yksinkertaisesti tuon kahden luvun väli, jos A on suurempi luku kuin B, vaikka niin päin. Ainakin tässä se näyttäisi olevan näin päin. Jaetaan se väli ja kokeillaan sitä sitten jakaa sillä modulolla C. Eli tutkitaan tätä jaollisuutta. Oho, nyt se tekee mulle väkisinkin itsensä arvot. Ei hyvä. Kelanpa. Noin. Mä suomennan ton tuohon alle, että tutkitaan, onko väli tässä tulkinnassa P olisi se pienempi luku P:stä A:han jaollinen tasan jaollinen. No jaollinenhan tarkoittaa meillä tässä kurssissa sitä, että se joko menee tasaan. Tämä on mulle jotenkin intuitiivinen. Mä tarkastan se, että menneekö sillä loikalla se väli tasaan ja totean, että nämä luvut on nyt kongruentteja. Nämä kaksi juttua. Ja esimerkki ykkösestä, jos jatketaan, niin siinä oli paljon niitä kongruensseja. Niin esimerkki ykkösessä todettiin
tutkimalla, että mä nyt otan vaikka sen 8, että se 8 oli kongruentti 3-368 kanssa modulo 24. Tälleen nämä merkinnät toimii. Tämä luku on kongruentti tuon kanssa modulo, ilmoitetaan perässäluvuksi. Lukujen järjestyksellä ei olisi voinut vaihtaa oikealta vasemmalle, 368 on kongruentti 8 kanssa. Sillä ei ole mitään merkitystä. Ei, et sitä ei voi niin kuin sillä järjestyksellä sössiä tätä on. No joo, otetaanpa esimerkki 2. Osoita, että tehtäviä tulee kirjassa. A-kohdassa kuutonen on kongruentti aloitetaan helposti. Mä nyt teen tämän molemmilla tavoilla nyt tämän yhden kerran, että sen jälkeen valitaan sitten, jokainen valitti, että kumpaa nyt miettii. Mä nyt aloitan tällä, no mennään järjestyksessä, otetaanpa tuolla ykkösellä, eli yritetään tuota isompaa lukua, 3 ja 6, esittää kolmosen jaollisuudella jakoyhtälössä. Ja 3-6 on yhtä kuin montako kertaa 3, no se on silleen, että 6 pitäisi jäädä tuonne jakojäännökseksi. Tavallaan näin. Tässä ei ole niin kuin oikea jakojäännös, sehän on liian iso siihen 3 verrattuna, mutta tavallaan esittää se näin. Että 6 jää jakojäännökseksi ja miettiä, että voiko tähän väliin tulla nyt joku luku. No siihen pitäisi tulla, 36 on 30 plus 6, saadaanko me 30 esitettyä 3 avulla, no saadaan se 10 kertaa 3. Eli ovat kongruentit. Sitten 6 pääsee 6 10 loikalla. Tämä on siinä mielessä parempi tämä tapa, että tässä te näette heti myös sen loikkien määrän, jos se liittyy johonkin käytännön sovellukset, kuinka monta loikkaa mun pitää ottaa, että mä pääsen 6. Tapa 1 tässä. Tuo paljastaa, että ovat kongruentit. Sitten tapa 2. Sitten on välimiettiminen 6-36. Jakkaako 3 sen väliin? Eli nytten 36 miinus 6 on 30. Sitten mietitään kuumeisesti, että 3, eli tämä meidän modulo, loikan mitta, eikä se jaa ihan nätisti tuon, nyt se taas tekee se itsensä, miksi me en muista. 3 jakkaat on 30, eli se on 30 on jaollinen 3, joten jommalla kummalla tavalla. Otetaan P-kohtaa jotakin pikkusen haastavampaa. Tämä oli vähän liian helppo teille. Vitonen ja en tiedä, onko tämä sen vaikeampi. Mä vähän muokkaan, mä menisin kysyä tässä modulo 5:lla tätä, mutta se ei ole ehkä kovin hankalaa, eli 5:een päättyvä luku ja 5:een ja
modulo 5, niin se on aika läpihuutu juttu. Otetaan joku muu modulo. Tällä loikan pituudellahan tätä saa heti muutettu. Kokeillaanpa modulo 4. Osoita tehtävä, saattaa se olla, että se jäsähtää. Se ei olekaan. Tein tämmöisen yllätysratkaisun. No, saatte valita kummalla katsotte. Lähettekö sitten jakoyhtälöllä? Meikä ainakin, niin kuin sanoin, niin mulle on jotenkin luontevaa tutkia tuota väliä. 185 miinus vitonen on 180. Sitten mä mietin, että pystyykö saan 80 mittaista matkaa menne tasaan neljän loikilla. Eli jakkaako neljä tasaan tuon? En kyllä päässyt nyt hoksaa sitä äkkiseltään. Kato, tuuri. Nyt se onnistu. Näyttää menevän tasaan. 4 kertaa 160, joo, olisihan se voinut päässäkin, 160 on helppo. Elikkä nyt, menepä takaisin tonne. Ja nelonen jakaa tasaan ton 180, joten siitä seuraa, että ovat kongruentit. Tässä pitäisi aina jaksaa mainita se, että se on kongruentit modulo 4.